Mun nimi on Jenni Eskelinen ja edustan Discmaniaa. Nyt mä aion kertoa, mitä mun bagista löytyy. Aloitetaan puttereista. Mä puttaan First Runin P2 D-linina. Mä tykkään D-linista puttereissa siksi, että tää on pikkusen tahmea tää muovi ja se sopii käteen tosi hyvin. Oon kyllä putannut näillä P2 niin kauan kuin on Discmaniaa heittänyt ja tää tuntuu omalta. Käytän näitä puttiputtereita myös lyhyisiin, ehkä Anheuser-tyylisiin lähestymisheittoihin, mikäli semmonen on tarvista. Heittoputterina mulla on myös P2, mutta tää on S-line. S-line siksi, että tää on selvästi vakaampi kiekko kuin toi D-line. Tätä voi heittää yllättävän lujaakin ja silti se pysyy kontrollissa. Koska tää on vakaa, tällä pystyy hyvin heittämään myös Heiser-tyylisiä heittoja. Toinen heittoputteri mulla on Linkki, mikä on nyt uusi lisäys tälle kaudelle bagiin. Linkillä mä heitän suoria heittoja ja tykkään tästä Linkistä sen vuoksi, että tää on pikkusen matalampi kuin esimerkiksi P2. Muovikin on pikkusen tämmöisen tahmasempi ja tykkään tästä tosi paljon. Sitten mennään tänne midari-puolelle. Mulla on 3 erilaista midaria tällä hetkellä bagissa. Mulla on MD3 C-linina 2 erilaista. Oikeastaan 2 sen takia, että toinen on selvästi kuluneempi kuin toinen, jotenka kuluneempaa käytän semmosina Anheuser-tyylisiin heittoihin ja vakaampaa versiota sitten suoriin heittoihin. C-linin muovi on kiva, koska siitä saa tosi hyvän otteen. Se pysyy kädessä ja sitä pystyy hyvin kontrolloimaan. MD3 mulla on myös P-linina ja tää on selvästi alivakaampi kuin nämä 2 muuta. P-linin muovi on tämmönen myöskin pikkusen tahmasempi ja sopii mun käteen tosi hyvin. Sitten mulla on vielä MD4, joka on vakaampi midari kuin nämä aikaisemmat. Käytän tätä kiekkoa paljon kämmen lähestymisiin. Sanotaan semmonen 50-70 metriä, niin heitän kämmenellä niitä. Pystyy heittämään myös backhandina. Voi heittää lujaa, silti pysyy kontrollissa ja antaa pienen feidin loppuun. Väylädrivereina mulla on tällä hetkellä ainoastaan Instinct. Tääkin on uusi lisäys tälle kaudelle. Tää on tosi monipuolinen kiekko minun mielestä. Tällä pystyy heittämään suoraan, antaa pienen feidin loppuun. Tätä pystyy heittämään lujempaa, tätä pystyy heittämään hitaampaa. Silti tää aina pitää sen kulman, mihin sä laitat sen, kun sä haluat heittää. Muovi on tosi erikoinen. Tää on vähän tämmönen S-linin tyylinen, mutta pikkusen ehkä pitävämpi. Tästä saa tosi hyvän otteen tästä kiekosta. Molemmat Instinctit mulla on 167 grammasia ja ne toimii mulla älyttömän hyvin. Sitten mennäänkin mun lempikiekkoon, eli TD. Mulla on ollut TD-päkissä myös niin kauan kuin mä oon Discmaniaa heittänyt, enkä tuu tästä varmastikaan koskaan luopumaan. Mulla on tällä hetkellä 3 erilaista TD:tä päkissä. 2 on selvästi tämmöistä vanhempaa ja toinen on alivakaa kiekko, eli käytän tätä pitkiin Anheuser-heittoihin ja sitten tää toinen on suoriin pitkiin heittoihin. Sitten tää niin sanotusti uusin TD, niin tätä mä käytän myös pitkiin heittoihin, mutta tää on pikkusen vakaampi kuin nämä muut, niin vähän tuulen mukaan sitten valitaan kummalla tai millä näistä heitetään. Kaikki TD:t on mulla alle 170 grammasia. Sitten mulla on vakaampi kiekko on S-linin PD. PD:stä tykkään sen vuoksi, että tää PD-rimmi on tosi kapea, tai kapea ajateltuna, että puhutaan kuitenkin driverista. Tästä saa tosi hyvän otteen ja tää on profiililtaan hyvin tämmönen flatti, eli tykkään sen takia heittää tätä tosi paljon. Mä heitän tällä pitkiä Heiser-heittoja,
Tai jos mä haluan heittää pitkään suoraan ja haluan feidin loppuun, niin heitän tätä. Tää on siitäkin erikoinen kiekko, että tämän paino on 158 grammaa ja silti tää pysyy hyvin kontrollissa myös tuulella. Sitten mennään oikeastaan heittoihin, millä mä haluan selvästikin hakea pituutta. On S-Linein DDX. Tällä mä pystyn heittämään pitkään suoraan. Vähän tuulen mukaan voi käyttää pikkusen oikealla, mutta antaa pienen feidin loppuun. Eli tätä mä käytän lähestyynellä suoriin pitkiin heittoihin. Tää on varmaan ainut täyspainoinen kiekko, mikä mulla bagista löytyy. Ja sitten on oikeastaan enää DD3. Tämänkin on uusi lisäys tälle kaudelle. Eli tosi hyvä kiekko pituusheittoihin. Elikkä rimmi on leveä, mutta silti tästä saa tosi hyvän otteen. Molemmat on S-linea. Näillä mä heitän selvästi pitkää heittoa, eli käyttää oikealla ja antaa feidin loppuun. 2 eri versiota, toinen pikkusen vakaampi ja toinen jo vähän kulunut, eli tuulen mukaan valitaan sitten kummalla heitetään. Tällaiset kiekot löytyy mun bagista ja baginä mä käytän tätä Gripin valmistamaa Discmanian bagia ja tää kyllä sopii mun selkään tosi hyvin. Kiitos kaikille. Tässä oli mun bagin sisältö. Nähdään radoilla. Tää oli parempi, paljon parempi.